Onko sohvasi möykkyinen? Haluaisit istua mukavasti, mutta se ei vain onnistu. Ei hätää, ongelmasi on olemassa ratkaisu. Se on psyykkinen kirurgia. Tunnustele sohvaa löytääksesi möykyn paikan. Ei siellä. Ei siellä. Löytyi. Siinä. Hyvä. Aseta nyt toinen kätesi tähtäystä varten möykyn päälle. Työnnä toinen käsi sisään sopivasta kohtaa. Löytyykö? Onko se siinä? Hyvä. Työnnä käsi sisään. Käden pitäisi upota sohvan sisään aivan helposti. Tunnustele, mitä sohvan tyynyn sisästä löytyy. Kun löydät vieraan esineen, vedä se sieltä pois. Juuri noin. Sehän on jonkun vanha räkärätti. Heitä esine pois. Eikä sohvaan jää jälkeäkään. Kiitos psyykkisen kirurgian. Voit nauttia mukavasta illasta tasaisella sohvalla.